Tervehdys! Tää on mun hulluin video ikinä! Tässä vedetään 11/10 chilikastiketta. Ja sitten vedetään toi käsillä seisota kisa, että kuka voittaa, niin saa 200 euroa. Tai ei, pitäisikö itkeä? Et sä oot tainnut, sä oot tainnut! Kisaajana meillä on ensimmäisenä kuka on? Mä oon Tomi, tunnettu myös Puuha Pete Pirkkalasta. Hei, olen Annika ja vähän kauhulla ootan. Haista vähän. Mikä on sun kokemus chileistä? Tää voi olla vähän ehkä too much. 11/10. Karolina Ripperi, eli maailman tulisinta chiliä. Kiitoksia seuraajohtaja tai kärsin videon yli 10 000 pandessa likessä, niin nyt sitten vedetään. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, kuka olet? Mr. Anonymous, Euroho. Mä luulen, että on siis terveellistä syödä näitä tuotteita, niin sit syödään niitä tuotteita. No niin. Kyllä. Katsotaan, kuinka terveellistä se pian on. Aloitetaan sieltä. Saanko mä ihan itse? Mä voin laittaa. Eikö ihan, herranjumala. Pikkusen sillä lailla, ettei huominen mene vessaan. Joo. Mä laitan ihan vähän. Mä en luota suhun. Nyt varovasti. Joo. Ja nyt mä saan laittaa sitten Zeukselle. Älä oikeesti laita silleen, mä kuolen. En oikeesti laita. Täyteen. Noniin. Ei täyteen. Mitä te sanotte? Sanokaa he sitten stop. Lisää, se oli 10K. Lisää. Tää on hyvä. Ei oo, lisää. Se on ottanut vatsan. Se on ottanut vatsan suojalääkkeitä. Laita sä tohon mulle. Noni, otapäs sä, sankari, toi. Eikä yhtään matolle läikytetä, vaan kaikki suuhun. No niin. Inhimillinen. Verrataan vähän. Verrataan vähän. Tää on vähän levinnyt nyt tässä. No niin, cheers. Ääntä kohti ja sit mentiin. Pääh! Sinne meni. Vähän vielä nuolaset. Potki. Tää on taas se. Mitä sua itkeetä? Kyllä tää nöyräks vetää. Eikö kenelläkään tuu hikkaa? Se on semmonen juttu, että se tekee semmosen virheen joka kerta, että nielasee sen. Sitä pitäis suussa pyöritellä mahdollisimman pitkään. Ja sit kun se on kurkussa, niin se ei oo hyvä juttu. Annika tuli hikka. No niin. Tomi veti ensimmäisenä maitoa. Herra Jumala, kun huulekin palaa. Huule palaa, se on virhe. Olisi täytynyt vetää vakitalaa kerrasta. Hyvin saameri. Kyllä kaikki aika kärsineitä näyttää sit kotiin. Eurohu on aika hymyilevä. Se on reenannut kotona. Täällä muut on aika kuolleita. Mitä tuntuu? Ei hyvä. Asteikosta 10. Tulisuusaste on niin. Eiks tässä 11 ollu? Aika tiukkaa tavaraa. Mitäs Annika? Ei hirveän puhelijasta kansaa pitää Eurohoota haastatella. Mikä se on saisut tänne meemitolle? Tänne on ihana ihmisen tulla. Hengitys raikastui. Vähän tuli semmonen hiki. Joo. Huhu. Sieltä tulee kyynel. Äiti, mä itken. Kyllä se... Hei, kiitos. Rahka. Tää auttaa. Tää kyllä auttaa. Älkää. Tässä asia. Kuva omaa naamaa, se on pahempi. Joo. On tää hiiri. Tää on kai karset tohu. Joo, Mino. Nyt. Haluatko vetää? Ei. On paha, mutta se menee aina ohi. Matka jatkuu eteenpäin. Oli sit sen kohdalla tekemään samat virheet joka kerta. Ensin huuliin ja sitten nielaseen, ja se on aina virhe nielasta se. Mr. Zeus. Kärsi. Nyt mun pakko syödä vähän omia sanojani, koska mä sanoin, että tää menee ohi. Äsken rupes sattuu mahaan ihan sikana. Siis nyt se meni mahaan ja siis särkee vatsaa. En todellakaan suosittele. Ei oo täysjärkisten touhua. Heräsin ja menin vessaan ja vietin siellä paljon aikaa. Ja
huomasin silloin jo, että mulla oli tommoset ilmestynyt. Älkää oikeesti vetäkö tota myrkkyä. Kuka pysyy pisimpään? Käsillä seisonnassa voittaa 200 euroa! Ja kilpailu. Moi, mä oon Nino24V, supersankari. Tai jotain. Moi, mä oon Santeri23V ja opiskelija. Mä oon opettaja myöhemmin. Moi, mä oon Emmi23. Mä olin just ensimmäisellä käsillä seisontatunnilla elämässäni, että saa nähdä voitanko tän. Moi, mä oon Katja. Ja en tiedä, tosi vaikea. Täällä on Mr. Zeus hapa hapa ukkeli ja sit on Ninokin yksi hapa hapa ukkeli ja vaikka kuinka monta muutakin. Kyllä pelottaa. Moi, mä oon Kiia. Jos te ette tiennyt mua, niin mä oon Kiia. Kiia pelottaa Kiia, kanssa. Kiia. Se on mua aina ikuinen vastus kaikessa. Moi, mä oon Minna ja mä en koskaan ennen seissyt käsillä. Kestän ehkä 3 sekuntia. Kova. Rohkeasti mukana. Rahan takia. Moi, mä oon JM ja pelaan futista. Mä oon tosiaan Mr. Chaos, jos ette tiennyt vielä. Kilpailijan asento vielä. Virallinen on tämmönen. Noin päin. Joo. Lähtee! Kaikki valmiina. Okei. 3, 2, 1 ja hene! Hyvä Minna, lähtee. Hyvin menee ensikertalainen. Hyvä. Onks 3 sekuntia mennyt? Loistavaa. Onko te ootte ollut? Puoli tuntia. Mitä? Any comments? Nope. Entä täällä? Yeah, yeah. Hyvä, jaksaa. Kuka herra jahtaa ikinä päällä? Oliks täällä joku pari? Oh no. Ai sattu olkapäihin. Kaikki heiluu jonkin verran. Tää on erittäin tasainen. Kaikki heiluu jonkin verran. Hyvä, jaksaa. Minä ollaan, että se jaksaa olla suht sama asento. Niin, no mitä sä tarvitset? Kaikki heiluu ihan älyttömästi. Tekisittepä toisin. Tekisittepä seuksen, kun toi se heilu. Mikä täällä on meininki? Mikä meininki? Täällä on vaan hikipisaroita. Hyvä, älä luovuta. 200 euroa. 200 euroa. Kyllä hartiat pitkät, kädet lähemmäs seinää, siellä kevyempi on. Pysyy. Aika hyvä. Hyvä yrkkä. Lähemmäs vaan seinään, saa harkia. Minä nyt hetkuu. Seus tärissä erittäin paljon. Tää tärinä on kova. Se on psyykkeestä kiinni ja no niin, ette halua no niin. Älä luovuta. 200 euroa. Läskää varmaan päähän meni jo. Oliko se siinä? Oli. Oi! Oi, jes. Kova oli yritys. Tuntuu vielä. Mulla tuli pumppi. Ei tarvi kyllä olkapääreidiä tehdä ton jälkeen. Niin. Kiitos, katsoit video. Hei. Heippa. Ciao. Ciao.